Espoon Äärönkäin Jonin jälkeen tällä kaudella Elkins. Elkins kääntää paikan ja Lauri Taipalus. Urallaan myöskin täällä Jyväskylässä nuorempana ollut ensimmäinen liigapeli nimenomaan Jypi. Ehdottomasti kolmen parhaan puolustajan joukossa ollut tämän alkukauden uudessa seurassaan. Keskialueella kemiläinen menettää toistopaikan ja oikea-aikaisesti on puolustaja noussut tukemaan keskikaistalta hyökkäystä. Rainen karkaa läpi ajoon, tuppu Rainen vastaan Lankinen ja Kevin Lankinen ottaa kovan torjunnan Jani Tuppuraisen. Kun Jypillä ylivoimahyökkäys Kanninen mukana, ei vielä maaleja Kannisella liigassa, mutta nytpä on! Henri Kanninen liittyy SM-liigan historiakirjoihin maalin tekijänä. Hän saa Markus Poukkulalta erinomaisen lättysyötön ja IFK on ykkö ottaa tämän takaiskumaalin kontilleen. Tuppurainen valelaukaus sitten nousee tuomarin käsi pystyyn. Hännikäinen taustalta! Joosa Pulli! Eipä ole Pulli, vaan kuka sieltä tulee? Joka tapauksessa kiekko pelaajamassan takaa menee maaliin. Se on Mikko Kalteva kauden toisella osumalla. Parin minuutin pyöritys Jypillä hyökkäysalueella ja lopulta kiekko maaliin. Tälle ei Kevin Lankinen voi yhtään mitään. Maali syntyy siirretyn rannan. Siirtynyt johtoasemaan Lappeenrannassa, muualla pelit ovat 0-0 lukemissa, kun Juuso Puustinen pistää Pelkinsin aloitusvoiton jälkeen. Kiekko käy Söderholmilla ja sen jälkeen Juuso Puustinen kauden kahden osumalla. Ja siinä ei kauan mene Jypin johto maalista, ainoastaan 49 sekuntia, kun IFK tulee tasoon. Poukkula takakarvaus ja jälleen tulee Poukkula Kanninen kaksikko puolittaiseen ylivoimaan hyökkäyksiin. On näitä Poukkulan passeja, toisen maalin jo heti samaan peliin. Toinen 2-1 aivan toisinto Jypin ensimmäisen erän maalista. Green. Ilman ampuu. Jämärillä hurja lätkaa neljän ottelun maaliputkessa. Nyt oli kyllä sellainen hevosen potku viivan jälkeen. On kyllä IFK:n kannalta tilanne se, että seuraava maali pitäisi saada. Poukkula tekee jälleen palajan ja Lankinen torjuu. Mikko Salmio kauden avausmaali saa vielä odottaa. Ja sitten on Rask kyttäämässä. Joonas Rask vastaa Tuomas Tarkkia 4-3. Sieltä tulee. Ja Rask on ovelana pelaajana jäänyt kyttäämään. Hallittu viimeistely räpyläkäden puolelle ja Rask viimeistelee kauden kahdeksannen osumansa. Erolmi seuraava paikkaa ja ohjuri Saborskoa maaliin. Taipalus ampuu, Tarkki kestää. Ja Saborski vanhanaikainen 4-4. Ei ole maali. Tarkki ei saa kiekkoa millään haltuunsa ja sieltä kultakypärä iskee kauden kahdeksannen maalinsa. Ja aivan sinne Luttinen työnnetään Jyppelaajien toimesta maalivaa ympyrään pelitasoihin. Tomas Zaborski, joka teki tuikki tärkeän 4-3 maalin kolmannen erän puoli välissä. Hiljaisemmalla vauhdilla tulee Raski, ampuu kiekon maalin! Sinne oppoaa kahden parin jälkeen. Ja nyt on tilanne se, että Jypin seura muuten ottelu päättyy ja IFK nappaa voiton. Markus Nelonen. 20-töisin olevan Enonen lähtee vauhtiin. 5 maalia tällä kaudella. Ranteella yli maalin. Se tarkoittaa sitä, että ottelu päättyy tähän.